Herra puheenjohtaja, arvoisat osakkeenomistajat, on taas ilo viidennen kerran itse asiassa esittää Valmetin toimintakertomus. Mehän aloitettiin 2014, että nyt on jo viides kerta. Sisältönä tänään esityksessä on ensin Valmet tänään, lyhyt katsaus siitä, mitä teemme ja mikä on markkinaosuutemme. Sitten hieman taloudellista kehitystä, miten luvut on kehittynyt. Muutama sana liiketoimintalinjoista ja kuinka viime vuosi meni. Sitten kertaus strategiaan ja taloudellisiin tavoitteisiin. Sitten muutama kohokohta siitä, miten viime vuonna ollaan edistytty strategian toteutuksessa. Ja sitten vuoden 2018 ohjeistus ja lyhyen aikavälin näkymät. Ensinnäkin Valmet tänään. Tässä on yhdelle kalvolle yritetty vetää yhteen, että mitä Valmet on ilman liikevaihtolukuja. Ensinnäkin Valmetilla on ainutlaatuinen tarjoama. Tietysti prosessimielessä, jonka katan kohta, mutta myös niin, että meillä on prosessiteknologiaa, palveluja ja automaatiota, jolla me pystytään ratkaisemaan miltei kaikki asiakkaan ongelmat. Meillä on markkinoiden laajin tarjoama. Me pidetään myös huoli tämän tarjoaman kehittämisestä sillä, että me käytetään vuosittain tuotekehitykseen noin 64 miljoonaa euroa, jolla summalla olemme isoin tuotekehittäjä tällä segmentillä. Me ollaan markkinajohtaja. Me ollaan sellussa joko numero 1 tai numero 2, riippuen hieman teknologiasta ja vuodesta. Energiassa me ollaan siinä segmentissä, missä me toimitaan numero 1, 2 tai 3, riippuen taas vähän vuodesta. Sitten voi sanoa ihan suoraan, että kartongissa, pehmopaperissa ja papereissa me ollaan maailman isoin teknologiatoimittaja. Palveluissa ehkä kokonaisuutena ollaan isoin, mutta vaatimattomuutta me sanotaan, että olemme numero 1 tai numero 2. Ja automaatiossa siinä segmentissä, missä toimitaan, eli pääasiassa sellussa ja paperissa, olemme vähän tuotteesta riippuen numero 1, 2 tai 3. Eli kaiken kaikkiaan Valmet on sangen vahva niillä alueilla, missä Valmet toimii. Meillä on vahva globaali läsnäolo. Toimitaan yli 30 maassa. Me ollaan lähellä asiakkaita niin, että meillä on noin 120 palveluskeskusta, osa pienempiä, osa isompia, osa pienempiä, 87 myyntikonttoria. Ja mikä tietysti on erittäin tärkeää, niin meillä on 16 tutkimuskeskusta. Eli meillä on melkein kaikki ne prosessilaitteet, mitä me toimitetaan, niin niihin pilottilaitokset, joissa me voidaan koittaa uusia teknologioita ja ajaa asiakkaiden kanssa kehitysprojekteja eteenpäin. Meitä on noin 12 000 ammattilaista Valmetissa ja meillä on organisaatio ympäri maailmaa. Että tässä vaikka sanoo, että Kiinassa on noin 1700 henkilöä ja Etelä-Amerikassa 500 ja Aasiassa 700 ja Pohjois-Amerikassa 1200. Eli olemme kaikkialla siellä, missä meidän asiakaskuntaa on. Ja niin kuin herra puheenjohtaja sanoi, vastuullisuus on ollut yksi pääteemoista, kun Valmetia on kehitetty eteenpäin. Ja niin kuin puheenjohtaja sanoi, niin neljäntenä vuotena peräkkäin meidät valittiin Dow Jonesin globaaliin indeksiin, jossa on noin 300 firmaa maailmanlaajuisesti. Eli silläkin saralla olemme menestyneet sangen hyvin. Seuraavaksi voisin esitellä johtoryhmän vähän epäloogisessa järjestyksessä, eli kertoa ensin, mitä on johtoryhmässä muuttunut. Puvun väri on pysynyt samana kaikilla. Naiset vähän vaihtanut vaatteiden väriä, mutta ne muutokset on se, että Aasian johtaja Hannu Pietilä päätti tulla Suomeen monen vuoden jälkeen ja siellä avautui paikka. Meidän servisen vetäjä Jukka Tiitinen, joka on nyt Aasiassa eikä paikalla, nimitettiin Aasian vetäjäksi. Kun servisen paikka vapautui, niin Kiinan johtaja Aki Niemi nimitettiin vetämään palveluliiketoimintaa. Ja kun Akin paikka vapautui, niin sitten kiinalainen Chang Dong Chu nimitettiin Kiinan vetäjäksi. Eli meillä on nyt ilo kertoa, että ensimmäinen kerta meillä on Kiinan aluevetäjänä kiinalainen henkilö. Sen lisäksi vuoden alussa Pohjois-Amerikan vetäjä Bill Bone eläköity ja David King nimitettiin siihen tilanteeseen.
Eli tuttuja nimiä ja naamoja osittain teille ja osittain vanhoja nimiä, anteeksi, tuttuja nimiä, jotka on uusissa asemissa ja sitten toisaalta taas uusia henkilöitä, että mä oon ihan tyytyväinen, että johtoryhmä on uudistunut vuoden aikana. Sitten mä voisin esitellä paikalla olijat, että se aloittaa vaikka Saarisen Karista, talousjohtaja vastaa siitä, että meidän luvut ja hallinto on hyvässä kunnossa. Tämä on Lappalaisen Juha, joka vastaa meidän strategia- ja operaatiokehityksen vetämisestä. Bertel Karsted, joka vastaa meidän sellu- ja energialiiketoiminnasta. Julia Maharei, joka vastaa meidän henkilöstöhallinnon kehittämisestä ja henkilöstön kehittämisestä. Sitten on Anu Salonsaari Posti, vastaa meidän markkinoinnista, brändistä ja kestävästä kehityksestä. Ja Sakari Ruotsalainen, joka vastaa meidän automaatioliiketoiminnasta. Loput johtoryhmästä, jotka ei ole paikalla täällä. Jari oli tuon Julian takana. Julia oli niin nojas eteenpäin, että sitä ei nähnyt siellä. Mutta Jari, meidän tärkein paperibisneslinjan vetäjä, että anteeksi, tämä joka vuosi jätän yhden sanomatta, ja nyt nämä onneksi kollegat on oppinut kattoon perään, että mä mainitsen kaikki. No niin, nyt tuli kaikki läsnä olevat sanottua. Ja toi loput on töissä siellä asiakasraipinnassa, missä heidän tällä hetkellä pitäisi ollakin. Taloudellinen kehitys, eli miten viime vuosi meni lukumielessä. Meidän saadut tilaukset oli 3,272 miljardia. Palaan vertailulukuihin seuraavalla kalvolla. Liikevaihto oli hieman yli 3,1 miljardia. Meidän vertailukelpoinen EBITDA oli 226 miljoonaa. Ja prosentteina se oli 7,2% liikevaihdosta. Henkilöstöä vuoden lopussa meillä oli vajaa 12 300. Sitten jos katsotaan vähän, että mitä muutoksia saaduissa tilauksissa tapahtui edellisvuoteen verrattuna, niin varmaan se suurin muutos oli, että paperit liiketoiminta toi 32% saaduista tilauksista, eli paperit liiketoiminnalla oli erittäin hyvä viime vuonna. Ja toisaalta sellulla ja energialla oli sangen haastava vuosi saatujen tilauksien mielessä viime vuonna, mutta suuri kehitys tai hieno kehitys paperissa oli viime vuonna yksi ilonaihe. Jos katsotaan maantieteellisillä alueilla, niin Eurooppa jatko vahvana, Pohjois-Amerikka jatko vahvana ja sitten suuri muutos on se, että Kiinasta tuli 17% saaduista tilauksista, eli Kiina palasi sille tasolle saaduissa tilauksissa, missä se oli Kiinan hyvänä vuosina. Ja tämä oli meille myönteinen yllätys, että kun me 2016 mietittiin vuotta 2017, niin me ei kyllä uskottu ihan näin hyvään kehitykseen Kiinassa. Että Kiina oli viime vuoden yksi myönteinen yllätys meillekin. Sitten jos verrataan viime vuoteen näitä lukuja, niin saadut tilaukset kasvoi 4%. Tilauskanta, eli ne tilaukset, joita meillä on vielä toimitettu ja laskutettu tai tuloutettu, varmaan oikea termi, niin on aivan samalla tasolla kuin viime vuonnakin. Eli tähän vuoteen lähdetään samoista asemista siinä mielessä kuin viime vuonnakin. Sitten seuraavalla kalvolla tulee vähän muutoksia tähän, mutta näin niin kuin samalla tavalla lasketuilla luvuilla. Liikevaihto kasvoi 8%, mikä on ihan kohtuullinen määrä, ja vertailukelpoinen EBITDA eli liikevoitto kasvoi 15%, oli se 226 miljoonaa. Liikevoittoprosentti nousi 0,5%, ja siinä voi olla tyytyväinen, että se kehittyi, mutta tyytymätön, että olisi voinut vähän enemmänkin kehittyä. Tulos per osake oli 84 senttiä, ja siinä oli iso parannus, mutta niin kuin käytännössä ei ihan noin iso, että siinä edellisenä vuonna verot vaikutti vähän tähän tulokseen. Ja sitten osinko per osake, eli se mitä hallitus esittää ja te myöhemmin sitten päätätte, että mikä se luku on, niin esitetään, että 55 senttiä per osake maksettaisiin osinkoa. Meidän sitoutuneen pääoman tuotto nousi ennen veroja 16% 13%, eli me päästiin tässä siihen tavoitteeseen, mikä meillä on. Liiketoiminnan rahavirta oli 291 miljoonaa.
Eli meillä, silloin kun meillä käytetään kapitaalikauppa hyvin, niin me saadaan ennakoita ja sitä kautta meillä oli tosi hyvä liiketoiminnan rahavirta. Ja nettovelkaantuneisuusaste laski -11%, kun edellisvuonna se oli 6, eli siinä tuli 17% ero, mikä on tietysti huomattava yhden vuoden aikana. Eli kaiken kaikkiaan saa olla niin kuin kohtuu tyytyväinen siihen, että mitenkä viime vuosi lukumielessä meni. Sitten seuraavaksi tulee hieman vaikeampi asia, mutta yritän selittää sen niin, että se tulee ymmärrettäväksi. Me ollaan tänään julkistettu niin sanotut oikaistut vuoden 2017 luvut, ja siitä on tullut pörssitiedote tänään. Ja se tarkoittaa sitä, että kirjanpitostandardi muuttui, ja se on se standardi, jonka nimi on IFRS 15, ja se määrittelee, miten firmat tulouttaa pitkät projektit. Ja me ollaan käytetty sellaista metodia, jota sanotaan milestone, eli vaikka no, tämmöinen niin kuin osatulous, joka perustuu siihen, että me ollaan ennalta päätetty, että jossain kohtaa projektia me tuloutetaan 5%, seuraavaksi 10% ja niin edelleen eteenpäin. Ja nyt on pakko käyttää semmoista metodia, jonka nimi on kustannuksia vastaan. Ja tämä muutos, kun se tehdään kaikille meidän kapitaalipuolen projekteille, aiheuttaa sen, että meidän liikevaihto kertyy eri lailla eri vuosina. Ja nyt standardi vaati niin, että me laskettiin vuoden 2016 loppu uusiksi, jolloin 2017 alkava tase ja alkava tilauskanta on erilainen kuin vanhoilla raportointisäännöillä. Ja sen jälkeen 2017 projektit niin uudet kuin vanhat laskettiin tällä uudella metodilla. Eli sangen komplisoitu menetelmä. Ja sen jälkeen on tullut tämmöiset niin sanotut oikaistut, eli englannista restated financials. Ja nyt nämä luvut, mitä tänään on kerrottu, on ne, minkälaiset luvut olisi olleet, jos 2016 ja 2017 maailma olisi ollut sellainen, millä tavalla 2018 lasketaan. Vilkasin meidän tilintarkastajaa, että menihän lause oikein. Hyvä. Ja tässä on ne luvut. Eli saadut tilaukset ei tietystikään muutu. Tilauskanta kasvaa 165 miljoonaa, eli semmoista asiaa, mitä me ollaan viime vuonna tuloutettu. Osittain me tuloutetaan se nyt sitten uudestaan tänä vuonna ja tulevina vuosina. Liikevaihto viime vuonna oli 100 miljoonaa pienempi. Vertailukelpoinen liikevoitto, mitä tuli 2017 on 218 miljoonaa, eli 8 miljoonaa pienempi. Liikevaihtoprosentti on 7,1%. Tulos per osake on 81 senttiä. Sitten osinkoehdotus ei tietysti muutu. Toi sitoutuneen pääoman tuotto ei muutu. Liiketoiminnan rahavirta ei muutu eikä kieri. Eli tämä on nyt todellisuudessa, kun ottaa monta vuotta peräkkäin, niin tällä ei ole mitään vaikutusta siihen, minkä tulos firma näyttää, mutta sillä on siinä muutos, että mille vuodelle se näytetään. Eli tästä ei kannata huolestua. Mutta tässä pitkähkö selitys, mutta tällainen on tänään tullut, niin halusin selittää sen juurta jaksain. Sitten, miten taloudellinen kehitys on edennyt, niin voi olla tietysti tyytyväinen, että meidän saadut tilaukset on noussut sinne 3,3 miljardin taholle, liikevaihtokin rupeaa olemaan lähellä, eli 3,1 miljardin tasolla. Vertailukelpoinen liikevoitto on noussut niin, että se oli 54 miljoonaa, 106 miljoonaa, 296, 226, eli ihan hyvä kehitys. Ja sitten prosentteina taas 246,2, 6,7, 7,2. Ja tähänkin voi olla tyytyväinen, mutta sitten samalla vähän tyytymätön, että kyllä niin kuin pitkällä aikavälillä pitäisi pystyä parempaan suoritukseen kuin tuo 0,5% kehittyminen per vuosi, mutta hyvä, että ollaan saatu kehitettyä 0,5% per vuosi. Liiketoimintalinjojen kehityksestä muutama sana, niin ensin aloitetaan Jarin liiketoiminnasta, että kalvoissa mä en ollut Jaria unohtanutkaan, vaikka tuossa esittelyssä jäi taas, tuli virhe, niin viime vuosi oli kyllä hieno paperikoneiden saaduissa tilauksissa. Että me saatiin miljardilla tilauksia ja pienin tilausten määrä taisi olla 550 miljoonaa suunnilleen joku vuosi sitten. Tämä on hieno kehitys. Siinä on
Jarin johdolla saneerattu liiketoiminta ensin ja sen jälkeen fokusoitu hyvin ja saatu pidettyä asiakkaat tyytyväisinä ja tehtyä hyviä referenssejä ja nyt sitten vielä markkina tukee niin, että markkina-aktiivisuus on hyvä, mutta tässä on tehty hienoa työtä ja voi kyllä olla tyytyväinen paperit liiketoiminnan kehitykseen. Tilauksia tuli etenkin Kiinassa ja sitten yhteensä 6 pehmopaperikonelinjaa viime vuonna niin Euroopasta kuin Pohjois-Amerikasta. Ja vielä erikoisuutena 1 hieno paperikone yhdistyneisiin Arabiemirikuntiin. Eli kaiken kaikkiaan tässä kyllä kehitys oli myönteistä viime vuonna. Sitten sellussa ja energiassa, niin energiapuoli veti hyvin viime vuonna. Ja siinä varmaan niin kuin isoin muutos oli, että me päästiin Japanin markkinoilla ja tämmöinen japanilainen firma kuin JFE, Japan Ferro Engineering, tilasi meiltä monta kattilaa ja niitä käytetään siellä bioenergian valmistukseen tai tekemiseen Japanissa. Se on ollut merkittävä päänavaus. Sen lisäksi saatiin Tanskaan iso kauppa. Mutta sitten huonona puolena on se, että sellulaiten markkina meillä on ollut tosi hiljainen. Meillä on markkinaosuus kyllä pysynyt, mutta siellä ei ole kauppoja eikä ole päätöksiä tullut, joten sillä puolella meillä on kyllä haasteita. Että kaikki ei mennyt ihan kauhean hyvin, että tällä puolella kyllä haasteita riittää tänä vuonna ja varmasti tulevanakin vuonna. Sitten jos pistää palvelut ja automaation yhdelle kalvolle, niin tässä näkee, että meidän saadut tilaukset siitä liiketoiminnasta oli silloin Valmetin alussa noin 1 miljardi ja nyt viime vuonna ne oli sitten vähän yli 1,6 miljardia. Eli me ollaan saatu aika iso muutos Valmettiin sillä, että ensinnäkin me ollaan saatu orgaanisesti kasvatettua palveluliiketoimintaa noin 5% per vuosi. Ja sitten kun me saatiin automaatio ostettua takaisin, niin siitä tuli hyvä alku ja nyt meillä on sekin kasvanut niin, että se on niin kuin lähemmäksi 10% kasvua ollut Sakarin johdolla, eli siinäkin on mennyt ihan hyvin. Ja nyt sitten tämä kaiken kaikkiaan meillä on nyt tämä noin 1,6 miljardia tätä meidän vakaaksi liiketoiminnaksi kutsuvaa liiketoimintaa, joka tietysti tuo niin kuin taloudellista tulosta ja vakautta Valmetille. Eli tämä on meillä ollut ihan hyvä menestys. Ja niin Jukka Tiitinen kuin Sakari kuin Aki Niemi, joka nyt vetää servise, on kyllä hyvää työtä tässä tehnyt. Sitten muutama sana strategiasta ja taloudellisista tavoitteista. Ensinnäkin strategia on pysynyt samana ja varmaan eniten kiinnittäisin huomiota tähän meidän missioon, eli sitä, että miten me nähdään itsemme positioituvan. Eli suomeksi me sanotaan uusiutuvista raaka-aineista kestäviä ja vastuullisia tuloksia. Englanniksi sama on, että converting renewable resources into sustainable results. Eli me uskotaan, että maailma menee enemmän ja enemmän sitä kohti, että tarvitaan tuotteita ja ratkaisuja, jotka perustuu uusiutuviin raaka-aineisiin. Ja se on juuri se alue, missä Valmet toimii. Me tehdään erinäköistä uusiutuvista raaka-aineista, niin kuin puusta tai kierrätettävästä paperista tai sitten jossain tapauksessa peräti oljesta, tuotteita, joita ihmiset voi käyttää erinäköisiin pakkausratkaisuihin, hygieniaratkaisuihin, niin edelleen. Ja sitten vielä niin suurin osa niistä tuotteista on semmoisia, että ne voidaan kierrättää. Eli juuri sitä, mitä yhteiskunta tarvitsee, jotta voidaan taistella ilmastonmuutosta vastaan ja sitten varmistaa pitkällä tähtäimellä tämmöinen kestävä kehitys yhteiskunnassa. Ja me valittiin tämä missio silloin 2013 ja nyt niin kuin tuntuu siltä, että vuosi vuodelta, kun aika menee eteenpäin, niin tuntuu, että se on oikeammin valittu missio. Että siinä tässä paikassa kun on, niin kyllä varmaan tehtävää riittää ja myös kehitysmahdollisuuksia firmalle riittää. Sitten meidän taloudelliset tavoitteet, niin nämä taloudelliset tavoitteet nostettiin 2016 kesällä, hallitus ne silloin päätti, ja nyt me ollaan 2017 eletty niiden kanssa, ja sitten totta kai tästä eteenpäin. Ja siinä se tavoite on se, että me vakaassa liiketoiminnassa kasvettaisiin 2 kertaa markkinaa. Se markkina kasvaa noin 1,2%, eli silloin tavoitellaan semmoinen 2-4% markkinakasvua noin normaalivuonna.
Projektiliiketoiminnassa me halutaan kasvaa nopeammin kuin kilpailijat. Siinä me ollaan onnistuttu varmaan paperiliiketoiminnassa, mutta ei välttämättä vielä muissa. Vertailukelpoinen liikevoitto pitäisi olla 8-10%, ja nyt viime vuonna se oli 7,2, eli tässä meillä on vielä paljon töitä. Sitoutuneiden pääoman tuotto pitäisi olla 15-20, tähän me päästiin viime vuonna, eli 16%. Ja osingonmaksupolitiikka on, että vähintään 50% nettotuloksesta, ja nykyinen esitys on enemmän kuin tämä 50% nettotuloksesta. Eli varmaan näistä niin kuin se, missä me ei olta, ei varmaan, vaan se, mihinkä me ei päästy, niin on tämä vertailukelpoinen EBITDA, että siinä me ei olla vielä tavoitehaarukassa. Muussa me suurelta osin ollaan. Sitten muutama sana strategian toteutuksesta, että miten ollaan edistytty viime vuonna Valmetissa. Tämä meidän uusi palvelumalli, jonka nimi on Share Journey Forward, yhdistää automaation ja muun palveluliiketoiminnan tarjoamat yhteensä. Ja mä taisin jo viime vuonna tästä mainita, ja nyt se, miksi mainitsen toisen kerran, se on se, että se on meille tosi tärkeä hanke, jossa me opetellaan myymään meidän koko tarjoamaa ja myymään enemmän ratkaisuna kuin yksittäisinä tuotteina. Me ollaan nyt koko palvelutarjoama käyty läpi, ryhmitelty uudestaan, nimetty uudestaan niin, että se on yksinkertaisempi ymmärtää. Me ollaan käyty läpi toimituksia, joissa me toimitetaan ratkaisuja ja katseltu, että miten sitä toimintaa pystyttäisiin edelleen parantamaan. Me ollaan koulutettu 300 valmetlaista muistaakseni tänä vuonna tähän uuteen ratkaisuun, ja vielä koulutetaan niin, että ylitte 1000 henkilöä käy sen koulutuskurssin läpi, eli se on aika iso ohjelma meillä. Ja sitten nyt tänä keväänä me lanseerataan meidän uusi asiakasportaali, joka edelleen helpottaa tämän konseptin läpivientiä niin sisäisesti kuin ulkoisesti. Eli tämä on meillä iso hanke. Ja se kyllä jatkuu, että se ei ole tänäkään vuonna valmis, että siinä menee vielä useampi vuosi ennen kuin tässä kaikki asiat on tehty. Sitten toinen tärkeä asia on tämä teollinen internet, eli englanniksi industrial internet. Ja siinä meidän lähtökohtahan on hyvä nyt, kun meillä on automaatio. Ja meillä on 1700 diginatiivia automaatiossa, ja se luo totta kai hyvän pohjan. Me osataan tämmöinen teollinen internetpalvelu kohtuu hyvin automaatiotuotteille, mutta meillä on vielä paljon opittavaa siinä, että miten me voidaan muille niin kuin prosessiteollisuusasiakkaillemme se tuoda. Ja meidän käytännön työkalut on ollut se, että me avattiin tämmöiset suorituskykykeskukset, teollisuusaluekohtaiset viime vuonna. Paperi toimii hyvin, muissa on vielä paljon kehittämistä, mutta halutaan konkretisoida se, että mitä se tämmöinen etäpalvelu tarkoittaa ja industrial internet tarkoittaa niin, että sisäinen väki ja asiakkaat ymmärtää, ja siihen konkretisoimiseen tämmöinen keskus on erittäin tärkeä. Me ollaan totta kai kehitetty tarjoamaa ja kehitetään vastakin, että meidän tuotekehityspanostus tällä puolella on kasvanut. Ja sitten ollaan haluttu löydä partnereita, jotka yhdessä meidän kanssa kehittää ratkaisuja eikä puhu teknologiasta, ja tässä kaksi kumppania on löytynyt, eli Tieto, suomalainen IT-ratkaisutalo sellu- ja paperiteollisuudelle, ja Kemira, jotka toimittaa taas kemikaaleja, ja näiden kanssa me tehdään yhteistyötä. Ja toivottavasti tänä vuonna saadaan sitten lisää tähän meidän ekosysteemiimme firmoja. Sitten haastava hanke, mikä meillä on menossa, niin on tämän uusi toiminnanohjausjärjestelmä. Me päätettiin 2015 tehdä uusia järjestelmää ja valittiin toimittaja. Viime syksyn lopuksi oli ensimmäinen käyttöönotto Suomessa, hyvin pienimuotoinen, taloudellisesti noin 400 käyttäjää. Ja sitten tästä pitäisi mennä sitä kohti, että vuonna 2020 8000 käyttäjää maailmanlaajuisesti tällä uudella järjestelmällä. Eli tämä on iso hanke, joka varmasti tuo työkuormaa meille ja tuo totta kai lopuksi paljon hyvää, mutta kyllä siinä välillä tulee sitten kaiken maailman ongelmiakin. Ja se on meille iso haaste tässä tulevina vuosina saada tämä hanke maaliin kunnialla. Tällä hetkellä se menee hyvin, mutta
niin kuin joka tapauksessa me kaikki tiedetään, että haasteellisia hankkeita nämä toiminnanohjausjärjestelmän hankkeet on. Sitten yksi iso asia, mitä Valmetissa me ollaan tehty, niin on tämä koulutusohjelmat. Ja meidän koulutusohjelman rakenne on sellainen, että kun me valitaan jotakin tänne meidän must-wineihin, niin sitten me yritetään myös tarjota henkilöstölle vastaava koulutus. Ja meillä on tähän myyntiin koulutusohjelma, tämä Sales Journey, josta mainitsin, palveluille oma koulutusohjelma. Viime vuonna startattiin uusi teknologian kehityskoulutusohjelma. Vanhasta meillä on ollut hankintatoimeen ja laatuun koulutusohjelmia. Ja sitten sen lisäksi vielä globaalit tämmöiset johdon kehittämisohjelmat, joita me tehdään yhdessä sveitsiläisen johdon koulutuskeskuksen kanssa, eli Forward Strategy and Fast Forward. Ja tällä me halutaan varmistaa se, että käytetään totta kai rahaa koulutukseen, mutta sitten niin kuin innostetaan ihmisiä siihen, että ei vaan pyydetä, että pitää pystyä parempaan, vaan myös annetaan niin kuin koulutusmahdollisuuksia niin, että ihmiset voi osaamistaan kehittää. Tämä oli tämä yhteenveto tähän asti ja sitten lyhyesti vielä tämä ohjeistus tälle vuodelle. Eli hallitus on tänään ohjeistanut näiden uusien lukujen perusteella, että miltä 2018 näyttää. Ja me sanotaan niin, että Valmet arvioi, että liikevaihto vuonna 2018 pysyy vuoden 2007 tasolla ja että tulos vuonna 2008 kasvaa verrattuna vuoteen 2017. Eli tämä on meidän tämän hetken englanniksi guidance ja suomeksi tulosohjeistus. Markkinanäkymät julkaistiin silloin, kun julkaistiin viime vuoden tulokset, eli siinä me sanotaan, että palveluissa markkinanäkymä seuraavalle 6 kuukaudelle on hyvä, automaatiolla hyvä, sellulla heikko, energialla tyydyttävä, kartongilla ja paperilla hyvä ja pehmopaperilla hyvä. Eli tämä on silloin helmikuussa julkaistu ja siihen ei ole tällä hetkellä mitään muutoksia. Hyvä. Kiitän kuuntelusta ja niin kuin sanoin, oli ilo esitellä Valmetin tulos taas tänä vuonna ja yritetään tehdä töitä kovasti siihen, että ensi vuonna on vielä suurempi ilo esitellä tulokset. Kiitos.